Hyvinvointiyhteiskuntamme on rakennettu vanhusten kätten työllä. Meidän tulee kohdella heitä arvostaen ja kunnioittain. Haluan järjestää vanhusten hoidon mahdollisimman hyväksi. Tuletko mukaan tekemään tätä työtä? Kiitoksia sinulle. Me vihreät haluamme, että kaikki vanhusten asiat ovat hyvin. Myös niiden, joilla ei ole omaisia turvanaan. Olen Marja Väri, kansanedustajaehdokas Savo-Karjalan vaalipiirissä. Olen erikoislääkäri ja lääketieteen tohtori. Toimin yksin yrittäjänä Pohjois-Karjalassa, Kainuussa, Ylä-Savossa ja kotikaupungissani Kuopiossa. Kuopiossa olen kaupungin valtuutettu ja vihreän valtuustoryhmän puheenjohtaja. Olen myös Pohjois-Savon liiton maakuntahallituksen jäsen. Haluan varmistaa vanhuksille hyvän hoidon. Mieluummin hyvä hoito kuin pääomasijoittajien voitot. Antamalla äänesi minulle varmistat, että teen työtä vanhusten hyvän hoidon eteen.